Ja sitten tämmöinen bändi kuin Absent in Body. Minä luen tämän jutun, mutta tämä ei niin kuin itseäni niin kuin täysin, jollain tavalla tämä ei vakuuttanut, mutta joo, kuuntelu on tämän levy. Steve Von Till on ollut kiiroinen soolo-albumiensa parissa ja olen uppoutunut kaikkeen. Mitä hän on julkaissut? Scott Colts kello on ollut hiljaa jonkin aikaa. Neurosis näyttää olevan toistaiseksi telakalla odotustilassa. Steven kiertueelle tukeakseen soolo-albumia, mutta sitten näennäisesti tyhjästä äskettäin perustettu superryhmä Absent in Body ilmoittaa debyyttialbuminsa, jossa mukana on Scott Kelly, Neurosis, Colin H.W. Everhout ja Matthew Van der Grove Amerasta sekä Igor Galivera, joka on luultavasti tunnetun Sepultura-aikastaan. Ja viime aikana Peptrick. Minulle se on superryhmä, todellinen määritelmä. En edes kuullut nuottia ja tiesin, että musiikista ja ilahduin. Neurosis, Amera ja Sepultura-sekoitus. Respawn from Ruins aloittaa Black Ecoodin tummilla äänillä, kähisevällä ketjulla, tippuvalla vedellä ja kaukaisella murinalla. Kaliveran sykkivät ja ylisevät rummuttelut löivät synkän kohtauksen. Voimakkaasti väristyneet kitarat, laulut törmäävät sisään ja lähtevät nopeasti juoksuun. Ekrenhoutin laulu huutaa hiljaisemman johdon. Rummit yhdistävät jälleen rakentamaan syvä mahdollinen korkeatasoinen huutolaulu. In Spirit, In Sprite antaa minulle välittömästi neuroosistunnelma, eli neuros. Doom-henkinen laulu, mieleenpainuva, siinä on ankara soundi, mutta se näyttää sekoituttuna kummittelevaan kaikuun kuin hylätyssä tunnelissa. Intensiivisesti alun hitaasta 5 minuutin käänteisestä crescendosta, joka muistuttaa minua Tusing the Keepler 62F:stä. Todellakin outo biisi. Hitaasti lisääntynyt ambient soundi räjäyttää teollisuusrumpujen äänisärön seinän, niiltä kummittelevat matalavan murisevan laulun mukana. Sarin on intensiivinen kappale, joka sopii täydellisesti In Spiritin seesteisen lopetuksen jälkeen. Yksi monista syistä, miksi post-metal on yksi suosikkia tällä hetkellä. Kalivera loistaa jälleen The Aggressissa. Parvelevat äänet lisääntyvät kuin mehiläisen lähestyvät. Kaliveran mestarillinen raska trummun soitto. Laulu liittyy yhteen näin tekevällä virheittömän ja hienon biisin. The Hall Man Rising on albumin viimeinen kappale. Se on hieman yli 8 minuuttia puhdasta crescendoa. Heiluvat ympäristön äänet, luovat teksturit aloittavat kappaleen puhtaalla ja väristävät enemmän. Kappale nostaa sen voimakas bassorumpu, lähettää väreitä koko kehossa, jännitys kasvaa sisältäpäin. Staattisesti äänet saavat valtaansa luoden aavemaisen ja epämiellyttävän jännityksen, joka vapautuu rumpujen äänibuumin mukana. Äänen seinään liittyy ankara syvä murina, siis laulaja murina. Ja kappale päättyy äkillisesti, ikään kuin auto pysähtyy, tunteet ottavat kiinni pian sen jälkeen, kun ajoneuvon takaosassa osettava sisältö päättyy etupenkille sekunnin murto-osan viiveellä. Superryhmät ovat joskus aikamoisia niin kuin ylitse ampuvia, mutta tämä Absent in Body ei kuitenkaan ole täysin niin kuin ylitse ampumaton superryhmä, mutta itselleni sanoisin, että kun näitä raskasta ja postmodernia, postmetallia kautta tämmöistä systeemiä ja Max Kaliveran, Igor Kalivera on tässä, niin kuin, tässä on niin kuin Neurosis, jota en ole ymmärtänyt kuin yhdellä levyllä, helvetimoinen klassikko, kulttibändi. Sepulturan tiedän, no toisaalta niin tästähän pitäisi olla, että kun tässä on superlahjakkaita äijä, niin minun pitäisi antaa tälle ehdottomasti ainakin 4/5. Mutta minusta tämä löby, tämä Absent in Body, niin levyn nimi on Blague Guard, niin minä en tätä, onko tämä sitten nyt, onko minun mielestä, että onko tämä teidän mielestä, kun minä aliarvioin tämän, vaan onko tämä ylitsevuotavan kehuttu ja suosittu, koska tässä on Sepulturasta ja Neurosuksesta
tyyppejä. Minä sanon, että tämä on kyllä hyvä levy, tässä on myös hyviä hetkiä, mutta itse en tähän sisälle varmaan taaskaan päässyt. Niin siksipä annan 3/5. Mutta kuka tämmöisestä pääsee tähän neuroosista tunnelmaan, niin se on sitten eri asia, mutta minä en päässyt tähän täysin. Mutta en, minä sanon huono, 3/5 ei ole huono. Mutta siis, joo. Absent in body, Blanque God, 3/5. Ottakaa haltuun. Kyllä se Kaliberan rummutuksen takia kyllä kannattaa kuunnella ehdottomasti. Näin.